Moikka! Meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin! Tässä videossa me tosiaan pelaillaan vähän Skywarsia Hypixelissä ja pelataan normaalia, joka on siis ihan hyi. Ja mä oon vähän muutellut tätä päkkiä, kuten huomaatte, että toi on siis puuta, mikä tossa on. Mä en ihan varma, mikä puu se on. Mä oon tosiaan vähän muutellut tätä päkkiä, tästä on tullut vähän parempia. Nyt se ei välttämättä lagaa niin paljon, joten kaiken pitäisi olla semi hyvin. Missä oli se Iron Man? Täällä oli Iron Man. Mennään Smidiin päin. Okei, tosiaan tästä videosta ei ole tarkoitus tulla mitenkään erityis... Olin sanomassa hauska, mutta... Voi jumalauta. Toi tuossa on tosiaan cobblestonea. Se on aika nätti mun mielestä. Sitten tää crosshair ei oo enää semmonen mikä se oli. Joo, sori, eilen ei tosiaan tullut videota, koska oli mun syntymäpäivä ja mä en oikeastaan jaksanut. Ja, oli vaan sille, anteeksi, että mä pelaan normaalia nyt. Mä en tiedä, mikä muuhun mennyt. Auttakaa mua. Mä tarviin apua, mä pelaan normaalmodea. Mennään tänne alas suoraan vai ei tossa ylhäältä saa aina oikein mitään. Okei, okay. No niin, sit tapellaan näitä. Vastaan. Sulla on Srena, mut ei saa heittää, me ei tarvita sua. Heippaa! Tosiaan armoreitkin on vähän tullut muuteltua. Ihan vähän, mut ei paljon. Host on itseasiassa ainoa, mihin mä en koskenut millään tavalla. Humiliated. Luuletko sä, että toi vaikuttaa muun millään tavalla? Toi ei oikeastaan auta sua. Täällä on tosi paljon muitakin pelaajia, joten toi ei oikein haittaa mua millään tavalla, mutta onko se hienot koplastanut? Ihan kuulkaa sitten, oikeasti tein tän. Ja noi puutkin. Voi perkele, toi meni niin hyvin! Okei, okay, ehkä mä voitan tän. Spreijataan tohon Hypixelin logo. Joku putos. Koitti varmaan jotain cardbridgea. Mä syö kaapulen. Ihan vaan, koska mä oon nössöä, mä pelottaa. Täällä on ihan pirusti porukka. Perää vaan. Heippa! Mitä se ei pudonnut muka? Mä putosin, mut se ei pudonnut. Okei. Okay. Oon sit tommonen tyhmä. Viimeinen matsi, mitä mä pelaan ja... Ei vastaan midiin mahdollisimman nopeasti. Mennään nyt vaan midiin. Tää hetkä koittaa ihan sama. Meillä on paremmat tavarat. Mahtava. Mitä sillä oli täällä? Eikä sillä ole mitään väliä. Mennään ylös. Onko se mikä tässä? F-sensori. Ei tarvi. Efficiency. Mistä toi kuuluu? Täältä sisältä, okei. Okay. Okei, okay, miten mä kuolin tollekin? Okei, okay, GG, kiitti kun katsoitte, mulla ei oo muuta, toi on paskapeli, heippa.